Se on morjesta. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on harvinaista herkkua tarjolla, kun saa lähteä omasta olohuoneesta rallikilpailuun tai rallisprinttikilpailuun. Siirrytään autotalliin. Morjes! Täällä eskortti odottaa ja Ville Innanmaa jo malttamattomana kattelee, että Coca-Colaa on eväänä ja mulla on vauhtipussukka kans mukana. Nyt lähdetään Keihäseltä hakeen tankki täyteen bensaa. Me ei minkään bensakannujen kanssa pelata, vaan 50 litraa bensaa tankkiin ja ei muuta kuin kaltsilla. Ei parane ihan täyteen mehuun sitä ottaa, kun toi kummiputki on tosiaan hiukan semmonen, ettei se rupee tirsoon. Täytyykö ottaa oikein tuota punaista kipeetä nestettä? Se ampuu sitten ylös aika mielellään. Sehän on puolessa tankissa. No, ei siellä ole, kun tuossa on toi... Niin kun se on toi veistö. Mieti, mistä se imee sitä ihan keskeltä? Ville numeroa kylkee. Ja rypyttömästi sitten, kun nämä jää historialliset numerot siihen katon, niin... Me juuri puhuttiin kotoa lähteessä, että on harvinainen, kun saa omasta tallista lähteä ajamalla kisoja. Mä sanoin, että juuri vielä harvinaisempi, että saa tulla kilpailusta takaisin ajamalla. Penkin siirto-operaatio. Villellä on vähän pisemmät jalat, niin täytyy heittää hiukan takemmas sitä. Täytyykö se irrottaa niistä sivupulteista se penkki ensin? Oisetaan, jos menis näin, ei tätä turhaa. Missä se huolto vilpolat ja näin? Mitähän pitää tehdä? Troppinokat on troppinokki, eikä aamulla sänkystä ylös pääsee, niin se on tota. Itse, tässä on kaikki saanut tähänkin saakka tehdä. Täällä oli vanhoja AG980 muistavia ralliperunoita, niin miltä tuntuu nähdä toi vanhaa kalustoa uusiksi viivalla? Aina, hyvältä tuntuu. Säväyttää. Tuntee pistoa sydämessä. Niin, vaikka mä en ollut sen kanssa kausi tekemisissä sen auton. Nimenomaan niin nää on ollut Seppo ja muuten ollut enemmän. Onko oikein ruvannut tota joskus? Kyllä, sitä joskus jotain tehtiin sille alakolla. 90-luvulla? 92. Mikä oli maantieteellinen sijainti? Kyllä se. Viinikassa oli siinä Tampereella. Kuka oli kuljettaja? Vesa Ylireen. Vesa. Ei nykyautoja säästetä näin pitkään, hei. Toivotaan, että tän taival jatkuu vielä tänkin jälkeen. Se olisi viimeistä vöitteen sovittelua. Ville aloittaa. Mä oon kartan lukijana ja sitten vaihdamme vähän penkin sijoitusta ja meikäläinen kokeilee. Onko Ville ei yhtään rupea jännittää? Mitään jännitä. Mun ei ylety jalkanikan toho. Täytyy pistää joku kakkosnelonen kiinni. Poraruveella kenkän pohjiin kakkosnelospattiin niin. Kiinni. Se on edes semmonen kiila, mikä kiinni oikein taakse. Niin. Suomen rallisprintin tunnetuimpia hahmoja Hallian Tomppa tuli kattoo vanhaa eskorttia. Sä oot tällä vedellyt joskus. Oon, tää oli mun ensimmäinen niinku valmiina ostettu ralliauto. Jaa. Muistaaks yhtään, millaisista vuosiluvuista puhutaan? Tähän se olisi ollut jostain 94-köhän olisi ollut varmaan. Kun tuliko tämä juuri sieltä Ylirönniltä sulle? Tämä tuli Kangasalalta tämä mulle. Joo. Silloin ja Keski-Uusimaa ralli oli ensimmäinen ralli ja
muistaakseni se osui jommalle kummalle kulmalla sinne kolmen kiven päälle. Siinä tuttu pätkä ja ihan hiljasta. Kukaan ei mikään rasahtanut missään. Sitten alkoi örvelys kuulua sieltä. Mähän sanoin, että tässä vielä joku menee oikein. Joo, se on. Kyllä niitä neuvojia sitten piisaa siinä vaiheessa aina. Joo. Mut ne sai sen tielle sieltä sitten, kun sanoi, että kylmä kaljat tarjoaa, jos päästään jatkaa. Kyllä rupes voimia löytyy. Kyllä se sieltä nousi vaan ihmeestä. Perhana, hyvä sitten. Onko se yhtään samannäköinen sisältä koelaudat? Ne on jo meinaan alkuperäisiä tämä edelleen. Tää on ihan niinku silloinkin noin. Kaikki releet tossa niinku, ei niille ole tehty näköjään mitään. Kyllä. Joo. Me koitamme silleen nyt suoriutua pari varvia tosta sillain hiljaa ja rantoja pitkin. Joo. Ja katsotaan sitten. Ajaks sä täällä? Poika vaan. Mä oon lopettanut ihan tietysti, mua ei kiinnosta enää yhtään. Puhuks sä ihan totta? Joo, joo. Elikkä kyllä se meitillekin tulee jossain kohtaa. Jännittää paljon enemmän kuin kattoo, kun poika ajaa. Kun... Ville sovittelee kypärää. Kiili Jukka-Pekalta täytyy ottaa pieni kommentti. Me on joskus vähän eskortilla vedelty Hilpaakin. Joo, joskus silloin. Aikoja sitten, toistakymmentä vuotta. Koskakohan se? 09 on viime. 09 F-kappia, joo. Silloin vedettiin sillä oranssilla välikopalla silloin, joo. Ja oltiin toinen ja viimeisen pätkän varaan, muistaakseni vielä ratkaise, tai voitetaanko vai ollaanko toinen vai... Ruopan Timo vastaan. Ruopan Timo ja Heinolassa. Vastaan. Joo, Heinolassa juuri oli viimeinen kisa. Karvaita pettymyksiä saakeli. Joo, mutta kyllähän ne tässä kohtaa jo tuntuu ihan, että olihan ne hirveän hienohan se oli. Mitään ei tiedetty rallinajosta siihen aikaan. Ei sitä yhtään mitään. Sinne ja aivan pimeeseen ja loppulattiaan ja katsotaan kääntyykö vai ei. Meidän pelastus, se kääntyi, kyllä. Meidän pelastus oli varmaan se, että me ajettiin oikeesti niin hiljaa, että me päästiin maaliin niin kuin vittu aina. Niin joo, siinä oli joku siellä kohelteli monista, ajoi vähän lujempaa tietysti alkupätkät, mutta... Nyt on sitten vikää sen verran, että nyt alkoi se kohellus vai? Ei, no joo. Sä oot nolla auton kyytissä täällä. Joo, 3-0 tuossa Kalliomäen niin kyytissä, oltiin äsken vähän kurvailemassa. Ja... Avasit tän ladun meitille. Semmosta joo, vähän siellä oli liukasta ja ei siinä mitään, läpi tultiin ja... Se on pääasia. Joo, ei muuta kuin sinne vaan vetoja sitten eskortilla. Me käymme koittamassa kuinka käy. Mä oon ihan niinku polttarisankari. Niin joo. Tässä tolleita toiset avustaa varusteet. Joo, ja kaikki kamat on lainattu jostain. Ja... Ajele sinne vaan, siellä pitäis olla se 69. Villen suorituksista, kun Ville on jokkiksessakin joskus on saattanut lievään yliyrittämiseen kaatua, niin helvetin hieno veto. Kyllä rallina jo miehekästä hommaa on. On se, joo. Mitä mieltä Kalle on? Kalle poika kävi kokeilemassa kans. Helvetin hieno. On se hienoa jotenkin tien päällä lojauttaa. On, noi paikat tulee eri lailla vähän nyt tuossa. Kyllä ne kääntyy ne mutta. Nyt käy Juuso täräyttämässä. Millä mietteillä? Mennään kokeilemaan, miten homma lähtee kulkemaan. Ei muuta kuin varovasti ja toisella kierroksella täyttä. Näin on. Ei se ylämäkiristeystä taida kakkosella mennä.
En usko, juu, kyllä se vähän pop, tai jos ei pääse ujempaan meneen. Haukkas pyörä tuossa jarrutuksessa. Virran pois. Virran pois. Ei, on pois. Ei oo kun valot palaa. Mikä valot? Etuvalot. Ei tarvitse. Voi kyrvän syyllä pojat. Onneksi on kauhean vanha tuo. Jaahas. Jaahas. Onko mies kunnossa? Oo, ei. Pääsitkö sä ajamalla kotiin? Saa nähdä nyt, että joutuu tekemään remontin korjausta. Se ei pelaa jo melkein. Se valahtaa sit tonne keulaan. Rallin ajo on hienoa hommaa, täytyy myöntää. Onneksi ei ole ketään tuttuja penkalla, niin ei haittaa. Tuolla on tuo edellinen. Aika hyvin tähän saakka. Sivu. Nosta vaan kahvaa ylös, nousee kyllä. Tule! 1, 2, 3! Hiiop! Henkka! Henkka on kunkku! Henkka! Ensi vuonna ajetaan toisinpäin, niin sama monttu! Silloin ei saa nauttia näin pitkällä. Mihinkä viedään? Mä otan paihteen pois, juu. Mä hyppään kyytiin. Missä hytti on? Sinne menee, eikä tullut painoa yhtään! 1, 2, 3! Mädäkö? Joo, paina vähän tälle tielle päin. Sitten suoraan. Pyörät on linjassa, homma jatkuu. Joo, vetoja vaan. Eiks meinaa, pyörät on ihan ok. Joo, ei jää vähän tällä puolella. Siinä. Kiitoksi vaan. Oho. Kai siellä jatketaan vai mitä arvoin? Ei muuta kuin
vittu vähän nypätään tosta ja ahta kauheammalla syötöllä annetaan tulla. Joo, ei hajonnut kuin yksi lasikan, saatana. Ei, ja tänne päähän on jokainen isku hyvä niinku tännekin. Komea tänkka. Saatana, onks siellä ketään muu käynyt vielä? Toi auto oli kato siinä, se veti siihen alatukivarreen. Niin, niin, siis mennä. Ja tohon samaan mikä. Niin, tohon sillä, sillä meni pyörä tosta kivestä. Kive, meinattiin saada iso kala. Meinaa jo ensimmäinen. Viekö tuo kobra kuvaa? Nyt saatiin kyllä jimmäinen. Varmaan saa panna poikki. Tää voi ylittää uutiskynnyksen jo. Onkohan kaleksi, mutta kittupurkki on valmiina. Kyllä. Eihän sehän mennyt pahaksko. Ei. Paljon on hyvääkin vielä. Rekattu suorana, eikä se oo ku vähän vasarattu. Pistän sen seuraavankin mallikerroksi. Se on nauhoitettu sitten. Vähän haukkas vasemman etupyörän tuossa, kun tuli tuohon mutkan. Ratti pyörähti käsissä. Äänen kuulinenkin. Nyt oliko kaikki kuvaajat nypyn takana, että me poistuimme ennen kuin päästiin areenaan. Ei näkynyt tuon alas peltoon, kun onhan sinne pehäseen. Ja sitten kuului jytinää. Evviä täytyy katsoa, tuliko sieltä paljon öölinkiä pois. Eikö Saksa sieltä lähtenyt? Kuinka se mun kohtalokseni koitu, kun Ville epäiltiin? Ville meni kato niin hiljaa tuon tosta, että... Se säästeli tähän. Sulo huusitti, voi Henkka mennä tonne. Se oli toi... Tuolla jo aikaisemmin monta kertaa, niin täytyy ratista pitää niin lujaa kiinni, että... Ei siellä mitään. Se tuli tosta vaan hiukan kato, niin... Mä kokeilen lähteekö tulille, niin... Joo, ei muuta kuin varikolla ja kuntoon. Sulla on vähän enemmänkin. Sä saat vielä taas aloittaa. Siirretään penkki. Aloita sä nyt, kun vauhtiin pääsit nekin. Voisi olla muistissa. Sulla on niinku pieniä toiveita, että sä sen pääsaa. Kyllä Ville saa vettää seuraavassa. Jos mä hajotan sen lopullisesti, niin se saa ajaa toisen varvisen. Siirretään penkkiä vaan. Niin, eikä siinä siis ei mun mikään... Pakko on ajaa, kun on ilmoittauduttu. Ville ajaa ja Henkka istuu vieressä, ja jos ei Kikku ajaa Henkka, niin Ville ei tule viereen. Joo, kyllä ajetaan. Mitä? Kenetä ikkunan tuossa? Ei siinä on muuta kuin toi. Hiukan. Siinä on muovia ja pojat laittanut ikkunaan, niin se lähtee siitä kyllä. Tulee ihan niin kuin itsellään. Toiset vedot on vedettynä ja tällä kertaa pysyi niin kuin mätipuoli alaspäin, että varovasti tultiin. Kun se käsille hakkaa, niin saakelisti ja siinä ulosajosakin, niin pidin yhdellä kädellä ratista kiinni ja jarrutin, niin se urisa, niin se löi käsille niin paljon, että pyörähti ratti kädessä ja siitä sitten spinnaus ja sinne ojaan katon lensan. Niin
Nyt oli samaa hommaa tuossa toisella kierroksella, että hakkasi ihan saakelisti käsille. Täytyy mietiskellä, jos tuossa korin oikaisun yhteydessä pistetään vähän jotain ohjaustehostinta siihen, mutta eipä siinä tämän kummempia tällä kertaa. Nyt katsotaan, mikä oli tulos. Ei varmaan kovin kasvanen, kyllä tultiin niin kirkkokyytiä toi toinen. Oli aamulla puhetta, että tullaanko ajamalla takaisin, ja kyllä tullaan. Perhana joo, harmillinen ulosajo tuli koettua, mutta ei onneksi auton ihan vallan mäsänä ole, että ajaminen käy. Ja vähän on kosmeettisia vaurioita ja henkisiä vaurioita, mutta toinen kierros päästiin kumminkin molemmat ajaa. Eskortti on vedetty tutulle paikalleensa ja kotijokkun päästiin, niin tuli kilpailujohtajalta viesti, että palkintos jäi noutamatta. Tuli kolmas tila silti saavutettua. Harmittaa ihan oikeesti nytten, koska eka kierros tuli siihen niittiin saakka, niin aika kovaa, että toi... En tiedä mikä tulos olisi ollut, mutta niitä on turha jossitella, kun on kädetön ja mettään, niin on kädetön ja pulina pois. Mutta kysytään huoltomiehiltä vielä. Millain pojat meitin ralli meni teitin mielestä? Satana. Hienosti. Ei ole ikinä mennyt näin. Paremmin mennään. Tätä ruvetaan ajaan kaikki. Haluatko sä äijä kerrata vähän, kun säkin oot ajanut kalfillassa joskus? Hyvin meni. Hän meni kyrrän viikon päästä. Auto on kunnossa. Tää pistetään heti piti liimalla takaisin yhteen. Millain sä äijä sun kaltsilla, niin mikä siellä oli silloin malli? Oliko eka kierros? 40 vuotta sitten, juu, sama malli. Toisella kertaa kyllä ajoin maaliin, toisessa seuraavana vuonna. Jaa, oliks parempi kuin kolmas? Oli. Jota, kyllä meillä on toinen yritys, Ville, vielä. Oh. Kyllä me ensi vuonna näytetään. Ei kuulkaa siinä sen kummempia. Pankaa tilaten kanava ja peukuttakaa videoa ja käykää HRX-kaupassa ostoksilla. Ja jos löytyy eskortin osia, niin pistäkää kommenteilla, tarjouksia tulee. Niitä tarvitaan tässä jossain kohtaa. Se on moro!